Nonnekses Matti täällä taas. Tänään olisi mönkiä videota niin kuin näette. Ja siihen olisi vähän valoasennuksia. Ja mietitte varmaan nyt, että miksi mä näytän tältä. Niin Black Friday on ihan nurkan takana, joten mä ajattelin olla teemaan sopivalla asustuksella. Ja Black Fridayhin liittyen mulla onkin teille sitten Ale-koodeja, jota kannattaa todella käyttää hyväksi. Joten muistakaa katsoa videota vähän pidemmälle, niin saatte hyödynnettyä aivan älyttömän halpoja valotarjouksia. Eiköhän me ennen kuin ruvetaan hommiin, niin tosta kuule vähän juominkia. Ei vaiskaa, mä oon Rege-Matso ja tänään poltetaan No niin, leikit sikseen. Mutta aivan oikeesti niin otas tästä nyt hommat alkuun ja täällä olisi vähän Tota ei käytetä tässä videossa, sori. Eli siis syynä miksi tähän tulee lisävalot, niin omilla valoillahan tällä ei näy niinku yhtään mitään. Se nyt on pakko tehdä heti selväksi. Näillä killittimillä ei niinku näy yhtään mitään. Ja se, että mullahan on siis jo kypärävalo, mikä on todella kätevä, mutta tällä ajaessani useimmiten ei edes käytetä kypärää. No helmet, no respect, yeah. Mä luultavasti käytän tätä aika paljon kaikkien niinku työhommiin, tai niinku, kuten ymmärrätte, käytän tätä työkoneena. Vetelen jotain peräkärryä tai kuskailen jotain tavaraa, tai vaikka lumitöitä tai muuta, niin pitäähän tässä nyt olla omat valot. Ja mä sitten ihastuin, kun mä näin Valostorella semmosia mainoksia, kun noin 5 senttiä kanttiinsa oleva erittäin pienikokoinen työvalo. Pieneksi valoksi niin on kyllä todella mukavasti. Semmosista pienistä työvaloista. Terrain Black Mini purelluksilta. Niin mä ihastuin heti, että näitähän mun on pakko saada tähän mönkiään. Näin pieni valo. No. Näin söpö pieni valo. Ja valoteho näissä on kuitenkin niin kuin aika älytön, kun miettii kuinka pieni tää on. Niin tämmösiähän tänne menee hienosti tänne piiloon ja sitten vielä totta kai vähän isompaa valoa eteenpäin. Niitä tulee siis joka nurkkaan yksi, eli 4 ja toi paneeli on SM250 Snowmobile Light, eli tää on niinku kelkkaan suunniteltukin. Niin niitä meillä on tähän yksi ja moottorikelkkaan yksi, mutta moottorikelkka ei sentään vielä tällä videolla. Sekin on aika kompakti ja hyvän näköinen niinku kokosekseen. Kattokaa kuinka vaikeaa tää elämä on. Ei, se liukuu, ei. Näin pieni paneeli tämä on. Eli SM250, siinä on keskellä noin kaukovalo, no mikä on nyt paneelit. Ja noin on sitten vähän niinku fluidia, eli hajavaloa, niin aika kätevä ja hei hetkinen, meneekö tää? Tohon se olisi aika vitu hieno, en tiedä. Mä mielellään laittaisin nää jotenkin tänne suojaan ja vielä alapuolelle esim tänne. Että tässä päällä saa kuskata tavaraa ja muutenkin, ettei niitä tarvitse varoa esim jossain mettässä ajellessa ja muuta, niin varmaan aika pitkälti tohon johonkin se tulisi. Mutta mä en malta odottaa asennusta, koska se on tällä kertaa niin helppoa kuin vaan helppo voi olla. Frontteraan kun asenneltiin, niin me käytettiin tämmöstä Purelluksen mini dashboard controlleria. Ja mä oon ihastunut siihen ihan täysin. Ja varsinkin sen takia, että se oli niin helppo asentaa ne valot, koska nämäkin on niin pieniwattisia valoja, että nää ei tarvitse niinku relettä. Niin täällä itessään täällä on releet, mikä kytkee ne valot. Niin tähän löydään vaan virtajohto ja lähdöt. That's it. Aivan niinku älyttömän helppoa. Ja todella miellyttävä käyttää. Tähän tulee valot ja kaikki, niin jettä. Tai yksi nappi jää meillä vielä sitten tyhjäksi. Mutta eiköhän me siihenkin jotakin joskus keksitä. Ja nyt tähän väliin jo teille vähän mainontaa. Nimittäin Black Friday on tosiaan ylihuomenna tänä perjantaina. Ja varmaan tiedätte, että on paljon tarjouksia. Mutta mulla on vielä teille lisää alennusta. Nimittäin pelkästään Black Friday-alennuksien päälle vielä, niin voitte käyttää mun koodia Matsa10. Tuolla on Dessus-linkki, mitä painamalla pääset suoraan koodi aktivoituna shoppailemaan ja mä saan siitä vähän hyötyä sitten sitä kautta. Ostakaa valot, nimittäin nyt on oikeasti pimeät tulos ja se elämänlaatu paranee niin paljon kuin kunnon valot. Ei olisi mitään mainospuhetta, vaan ihan oikeasti mä oon sitä mieltä, että niinku kaikki rupeaa elämässä vaan sujumaan siinä kohtaa, kun on paremmat valot. Samoin Autorudelle on myös Ale-koodi, sama 10%. Siihenkin on linkki tuolla alhaalla, että jos pesukamoja tarvitset tai puunausvehkeitä, niin niitäkin saa nyt ostaa. Ruvetaanpas asentelemaan noita valoja nyt, koska mä en malta odottaa
asennusprosessia, koska se on luultavasti niin helppo ja mukava. Toivottavasti nyt ei mene sitten vituiksi kaikki, kun mä noin menin sanomaan. No niin, suunnitelma alkaa muodostua, eli ensinnäkin tämä katkaisijapaneeli, niin täällä on tämmönen tellinki. Niin tossa on aivan täydellinen paikka sille. Siitä vaan ruuvit. Ruuvit kiinni ja se on aika nätsysti siinä. Vedetään nuo johdot täältä. Tähän tulee muovi siis päälle, niin sieltä alta. Ja hitsaillaan tähän vähän kannakkeita. Elikkä tämä paneeli tulee tänne. Tänne näikkäästi piiloon. Sen pitää tehdä tosiaan tommoset pikku latanpalat. Nämä tulee luultavasti näistä putkista läpi pultilla. Näihin kohtiin näin. Ikkäästi. Ja taakse varmaan kans hitsataan pikku latanpalat tonne, että saadaan ne tänne piiloon näin. Niitä välyttömän reunaan tänne voi laittaa näin, koska sitten nämä putki on edessä, niin se tekee se varjon. Niin, ja varmaan vähän tähän keskemmälle ottaa näin, että saisi tonne niinku viistoon näyttämään ne. Mut nyt on suunnitelma tehty, niin eikä ruveta kulkaus hommia. Että varmaan ensin värkättää ne kiinnikkeet ja sitten ruvetaan tekemään vasta selkeä johtotöitä. No herregud. Valot on jo paikallaan. Aika tyylikkään, ne nyt vaan sojottaa ylähän vielä, mutta ne on löysällä, mutta varsinkin toi paneelin paikka niin aika tyylikäs mun mielestä. Ja suht ylhäälläkin se voi ehkä hyvin näyttääkin. Ja johdot menee tuolta hienosti piilosta noin ja tuolta katteen alta ja mä läiskäsin tämänkin jo tähän kiinni. Paneelinkin kiinni siihen, niin no onko nyt kytkettyä nuo valot, herra jumala. Nyt pitäisi vetää vaan virta tälle. Ja maapiuhat tuolta ja systeemit ja sitten vielä takapää. No, ei nyt siellä mennä takapäähän vielä, mutta sielläkin on kiinnikkeet jo, niin kuin huomasitte. Ai. Nämäkin vielä löysällä, mutta ne on siellä nyt paikallaan. Ja johdot on nyt kaikki vedetty. Ne pitäisi vielä siistiä. Siistiä tuosta niputtaa hienosti. Mutta hyvät naiset ja herrat, niin tosta kun lyödään se ohjausyksikkö päälle ja tuolta paneeli. Tuolta etuvalot ja tuolta takavalo. Ai et. Maailma valaistumaan. Shii. Pitäis ne käydä nää sitten suuntaus pihalla. Nythän näyttää tosiaan ihan, kuten jo sanoin, niin päin helvettiä. Mutta tohon kans vielä noin logot laittaa sitten. Kyllä tulee tää muuta kuin ottavalo vaan näkyy. Noin vaan. Yes. Eikä siinä sitten muuta kuin lähdetään testaamaan. Ja tuolla on luntakin nyt. Säätämä. Eli tässä voimme havaita tämän Mönklärin omat valot. Ja sitten laitamme paneelin. Yes! Ja sitten laitamme etuvalot. Yes! Ja sitten laitamme taakse. Yes! Oh yeah! Ainut pimeä kohta on tossa ihan sivulla. Sekään ei oo tommonen suuri.
Omat valot, Valostoren valot. Omat valot, omat valot, omat valot. Mistä näyttää nyt toi näyttäisi ihan liian ylös toi? Vaikka mä sen justiinsa säädin. Pidä kiinni. Tervetuloa Haapaluoma safarille. Tänään meillä on ensimmäisenä tässä semmonen ojan ylitys. Joten mennään tästä ojan yli, että ilahtaa. Näinikään. Seuraavaksi meillä on vuorossa lisää safariajoa, mihin liittyy lisää ojia. Mennään tänne ojaan. Varo oksien ja märkiä. Tää on vähän kaksi täällä huono. Nuo vain. Eiköhän tämä video olla olemaan pikkuhiljaa tässä, että eiköhän mä oon taas kerran todistanut, että minkä takia tänne kannattaa hankkia nämä valot meidän. It's a wonderful land, man, with these fucking lands. Nyt ottakaa se Black Friday. Black Fridayn lisäksi vielä se alennuskoodi haltuun Valostoresta ja Autolta. Käyttäkää linkkiä Dessusta ja kiitos Valostorelle, kiitos sulle kun katsoit tämän videon. Pistähän kanavatilaksi, jos haluat lisää tällaista. Ja ei muuta kuin moro vaan!